tietenkin tämmöiset lautaset. Tuossa on ensin kurkkua, porkkanaa, kukkakaalia, leipää. Käyt ottamassa sieltä vaikka yhden jokaista, jos tykkää kaikista. Tai vaan otat yhden. Ei yksi nyt alkuun. Sitten kohta tulee nakkeja ja ranskalaisia kettuppi. Ja meillä on kyllä vielä sit jotain hyviä. Ääntyy nyt! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, jee! Nyt äkkiä kaikki istumaan paikalle, meille tulee raketti. Saa puhaltamalla sammuu, että tuota... Yes. Euromme.